peruskoulussa istutaan pulvettien ääressä ja täällä tehdään oikeita töitä. Peruskoulun verrattuna opiskelu ammattikoulussa on paljon käytännönläheisempää ja itsenäisempää. Tämä on paljon käytännönläheisempää, pääsee oikeasti tekemään asioita ja saa itse päättää kurssit mitä ottaa. Sun pitää itse huolehtia enemmän sun opinnoista, että kukaan muu ei ole siinä vieressä koko ajan kyttäämässä. Osao. Kaikki on mahdollista.